Terve täältä sfäärien harmonisoitsijoiden pyököstä. Nyt olemme juuri palanneet Hegamonesta Jupiterin kuusta, joka sopii täydellisesti nyt näin syyspäivän tasauksen energioihin. Hegamonehan on yksi noista graasioista, sulottarista, joka böhmiläisillä yleensä liitettiin voimaan, joka saa juuri syksyllä sadon ja kaikki hedelmät kypsymään. Ja me tarvitsemme tuollaista psykopomptia, hegemonia tyylistä voimaa, koska emme voi omin päin päästä pois siitä tietoisuuden tilasta, jossa olemme vankina, mutta noin armosta hegemonin kaltainen tai hegemonin virassa oleva henkinen voimataso pystyy meidän sisältäkään sattuman kautta ulkoa tulleen ohjauksen kautta auttamaan. Codedon-systeemissä hegemon on virkailijan nimike, joka auttaa neofaettia, kandidaattia valmistautumaan vihkimykseen. Hän on yhteydessä kokelaaseen ja valmistelee ja ohjaa hänet temppeliin, temppelin ovelle, ja sitten temppelin sisällä hän on oppana, hänen lampunsa ohjaa jopa silmäsuojuksen kätköissä olevaa kokelasta löytämään tiensä idän ja lännen, vanhan ja uuden horuksen, nuoremman horuksen väliin, jossa hän näkee ensimmäistä kertaa valon. Hegemon on tuollainen suodatin, joka pystyy auttamaan kokelasta valmistautumaan vihkimykseen. Ja aivan tässä kuussa myös Jupiterhan on aivan valtava verrattuna siihen, että hegemon on vain 3 kilsan kokoinen. Mutta mitä me pienet 2-metriset ötökät olemme täällä maan päällä? Emme mitään. Hegemon silti on armollinen ja 3 kilometrin kokoisella aluksellaan, jonka koin olevan hyvin kuin puuterimaista ja hiilimäistä valkosta ja myös mustien värien sävyistä sokkeloista maastoa, jossa sielu kyllä ohjautuu sellaiseen tilaan, minne hegemonin maatinen jumalattaren jumalhahmo totuuden sulallaan auttaa häntä toteuttamaan juuri sen todellisuuden tason, minkä hän on tietoisuudellaan ansainnut omilla teoillaan edellisten päivien teot vaikuttavat tähän päivään. Ja nyt tuon puoleinen maailma on unimaailma, jossa nuo kaikki teot voidaan tallennettaa.